kilpailijat ovat valmiina. Enää 10 sekuntia lähtöön. Kello käy. Maailman parhaat ajajat ovat lähtöviivalla keskittyen ja jännitys katsomossa kasvaa. Mekaanikot varikolla ovat valmiina toimintaan. Ja nyt tapahtuu lähtö. Lego. Jo 30 vuotta Suomessa. Tässä minä olen. Kultarypsi tuli. Nyt alas kolesteroli. Terve kultani. Hyvä kultarypsi. Hyvä kultarypsi. Terveydeksi kultarypsi. Tässä me nyt olemme. Joulun hauskimmat lahjayllätykset. Purkkikarhut ja pikkuystävät. Okay, this is Milkhouse. Listen. Ballerinat ja hovinerot järjestävät Lady Lovelocksin satulinnan suuren juhlan. Kunniavieras prinssi Jalo Sydän on jo matkalla. Mitä ihmettä, prinsessa ei ole vielä valmis. Nyt tarvitaan kauneussalongin ja piksien taikavoimia. Valmista on. Lady Lovelocksin juhlat voivat alkaa. I just want to mention that name again. We'll be instantly killed.